No hei, kuulkaas, höpsöttimet, nöpsöttimet. Tosi usein tuolla kun on myymässä lankaa, niin tulee vastaan sellainen tilanne, että asiakas on joskus ostanut jotain käsin värjättyä lankaa ja sitten ei ole osannut oikein nähdä eikä kysyä, että millaista jälkeä siitä tulee. Ja aika usein siinä päätyy itsekin mallineuleiden avulla selittämään hieman tätä asiaa ihmisille. Ja voin sanoa, että ei se värjärinäkään ihan kaikista helpoimmasta päästä on nähdä sitä. Mutta voidaan lähteä tässä videossa purkaan tätä hommaa. Eli mulla on täällä Iroja kasamallineuleita. Lähdetäänkö vaikka tästä helpoimmasta? Täällä on vyyhti. Ja tämä vyyhti näyttää ihan täysin yksiväriseltä tässä. Mutta käsin värjätyn langan spesiaali homma on se, että neulottuna pintana siinä on tuommoista värivivahdeeroa. Ja tässä nimenomaisessa jutussa on, että se väri on hyvin elävä. Ja näissä esimerkiksi kaikki pitsit ja palmikot näkyy myös hyvin. Itse asiassa oli jossain tuolla semmonen räikeästäkin tehty palmikko homma sydämi, jossa ei sitten oikeasti näkynyt lanka eikä väri eikä palmikko eikä sinänsä mikään. Eli pitsipalmikko hommiin mahdollisimman seesteinen lanka, jossa ei ole isoja värieroja. Sitten lähdetäänkö mä nyt yritän miettiä, että missä järjestyksessä mä nyt oikeasti menen tätä. Tämä on vähän moninainen juttu. Sitten meillä näyttää vyyhdillä tällainen. Ja neulottuna hän näyttää tällaiselta. Ja se, mitä sä voit mun mielestä aina tehdä, jos on yhtään pelisilmää värjärillä, ja yleensä on, niin kun värjärit muutenkin kieputtelee näitä vyyhtejä usein, niin niille ei ole ongelma se, että pyydät, että saanko nähdä avattuna tuon vyyhdin. Niin vyyhdin voi aina avata ja sen voi kieputella takaisin sitten. Eli täältä sä näet, että minkä kokoisina raitoina sitä väriä oikeasti on. Eli tässä kun mietitään, että sitä punaista on tommosena pätkänä, niin sä kuvittelet, että montako silmukkaa sulla tulee tähän väliin. Ja niin monta silmukkaa tähän tulee tätä raitaa aina kerrokselle. Ja nämä nyt lähtee pyöriin miten pyörii ja läikittyy miten läikittyy. Ja se saattaa vähän muuttua. Eli täälläkin se lähti kiertää vähän se väri. Mutta kantapään jälkeen se sitten sotkeutui ihan kokonaan. Eli se vähän aina, se aina riippuu vähän siitä, että mistä kohtaa sä lähdet sitä tekemään, minkä kokoisilla puikoilla. Siihen vaikuttaa aika moni asia, mutta kun tämä vyyhdin avaaminen on oikeasti näin helppoa, niin kannattaa aina, jos miettii jotain, niin pyytää värjäriltä, että hei, saisiko avata vyyhtiä ja katsoa. Näin. Siinä on niinku, hei, se oli siinä on perusteet, olkaa hyvä. Ei vaan. Voidaan vähän vielä käydä tätä pidemminkin läpi. Eli siinä on oikeastaan aika tommoset 2 perusmallia käsin värjätyistä langoista. Ja sen jälkeen meillä on nämä spekle-hommat. Eli täällä on mintuvihreä pohjaväri ja siihen on heitetty tämmöisiä ruskeita speklejä. Eli spekle tarkoittaa tommosia niinku väriripauksia. Ja tässä voi aina pyytää kanssa, että hei, saanko avata. Ja täällä näkyy, että tätä väriä on tosi lyhyinä pätkinä ja tämmöisinä epämääräisinä, että se ei ole semmonen, niin kuin tossa oli tasaisempi niin kuin pitkä pätkä samaa väriä. Ja nämä tämmöiset spekle-hällätykset, niin nämä tekee sen, että lopputulos näyttää enemmän tämmöiseltä pilkullisemmalta. Eli täälläkin näkyy,
että sitä niinku pieniä pätkiä tulee parin silmukan pätkinä, mutta selvästikin semmoista epätasaisempaa ja pilkkumaisempaa tää kuvio. On ihan jees. Mä vielä heitän tän kiepeille. Minttukaakiksen. Ja sit mä näytän vielä teille tässä kertauksen vuoksi. Mä en pidä teitä tyhmänä, mä pidän välillä itteeni kyllä yksinkertaisena. Eli erona tämä. Tämä tulee selvästi tämmösiä raitoja ja tässä tulee vähän vähemmän raitoja. Kyllä. Sitten te voitte arvailla, no minkälaista tästä tulisi. Annan teille hetken. Noin. Ja sitten te kysytte, että hei, saisko avata vyyhtiä tai onko mallineuletta? Saa avata vyyhtiä ainakin, mallineuletta saattaa olla. Ja nyt te katsotte täältä, millainen se lanka on. Joo, pienempi pätkä mustaa, vähän pidempi pätkä tommoista lilaa, vähän sekana mustaan. Taas pieni pätkä mustaa, lilaa, näin. Ja mulla on täällä mallineule, eli näin. Ja sieltä huomas, että siellä eri värisiä tommosia raitoja ja eri mittaisia vähän raitoja. Eli täällä näkyy, että tulee aina monta silmukkaa per väri tänne tämmöstä raidallista kuvioa. Ja näissä omalla tavalla on myös hauskana se, että kun nämä lähtee kiertelemään vähän miten sattuu. Ja vähän eri lailla leikittyy ja kiertelee, on mielenkiintoista neulomista katsoa, miten ne värit sinne oikeasti uppoaa. Näin. Oikeastaan tuossa oli aluksi 3 arkkityyppiä. Ainakin itsellä. Sitten meillä on tämän näköinen. Tää on ansa välillä. Hyvin usein ihminen luulee, että tämä on semmoinen liukuvärjäytyvä lanka. Että alkaa keltaisella ja muuttuu punaiseksi. Mutta vaikka se vyyhti näyttää sille, niin hei, se ei ole sitä. Taas pyydetään, että hei, saisinko avata vyyhtiä. Ja kun vyyhti aukeaa, niin te huomaatte, että täällä on vain pidempi pätkä kellertävää, pidempi pätkä punaista ja pidempi pätkä kellertävää. Ja kun nämä on näin pitkiä nämä pätkät, se saattaa olla myös joskus puolesta välistä vyyhtiä. Toinen puoli on eri värinen kuin toinen. Niin tää lähteekin sitten silleen. Onkohan täälläkö hyvä kohta? Mä tein tämän vähän sillä, että tässä myös lisäillään silmukoita. Katsotaan, miten mä saisin. Eli täällä siinä on aina tosi pitkä raita. Ja nämä, missä on pitkät raidat, väriä aina, niin nämä on niitä, jotka lähtee todella helposti tällä kiertämään tää. Ja läikittymään ja kiertämään. Ja ennen kuin joku sanoi, että kuka haluaa tommosta, niin niitä on niitä ihmisiä, jotka haluaa nimenomaan juuri myös tämmöistä. Eli mitä pidempi täällä on se värin osuus, niin sen pidempi raita sinne tulee ja sen helpommin, tai helpommin, mutta helpommin se lähtee myös sinne kiertämään sinne työhön. Näin. Sitten mä en ottanut nyt näköjään markkinataikaa tähän, enkä viitti lähteä hakemaan. Mutta meillä on myös tämmösiä. Eli näissä niin on aika lailla sille, että on niinku samaa värisävyä kaikki. Niin nämä on hyvin paljon sukua siis tälle. Mutta että ne pikkusen elää enemmän se värisävy. Ja mä voisin kuvitella, että tässä vielä voisi joku palmikko ihan ok tavallaan näkyä. Tai tästä vielä vähän seesteisemmässä. Ja sitten seuraava arvaustehtävä teille on se, että meillä on täällä tämmöinen nimi Hileinen glittersukka.
täältä löytyy vähän värejä ja sitten speklejä. Ja täällä on siitä tehty mallityö. Eli täällä näkyy. Siellä on väriä, jotka lähtee vähän kiertää, että tuolla on esimerkiksi pidempi silmukkapätkä, jotain väriä. Tää itse asiassa ei nyt toista ihan kaikkia tämän väriä. Täällä on haaleita vaaleanpunaista ja haaleita vihreätäkin, mutta noin sinistä ainakin näkyy. Ja sitten täällä on mustia näitä speklejä. Eli sinne on tiputeltu sitä väriä sille roiskittu jauheena, niin sanotusti. Niin ne tekee tänne tämmöisiä pienempiä yksittäisen, kaksittaisen silmukon kokoisia värejä. Noin. Siinä oli semmonen 10 minsan tiivistetty opetus, että kuinka sä luet vyyhtiä, kun sä ostat käsin värjättyä lankaa. Joo. Eli speklejä. Nämä on ne, mistä väri riippuu spekleinä. Näyttää vyyhdillä tämmöseltä. Näyttää värittynä tämmöseltä. Se, mikä mulla puuttuu, on tosiaan se itse raidattuva. Ja sitten se, mikä on semmonen, että, että siinä on väri liukuu vyyhdistä pois päin. Ne tehdään aivan eri lailla. Esimerkiksi voi käydä Eldrujarsin sivuilta kurkkaan niitä itse raidottuvia. Ja mä en sit muista, että kellä tällä hetkellä olisi niitä semmosia, mitkä tekee sen oikein kunnon liukuvärin. Niitä on vähän harvemmassa, koska niiden tekeminen on oikeasti aika iso työ. Ne värjätään semmosina valmiiksi neulottuina lankkuina. Ja sitten ne siitä vedetään vyyhdille ja näin. Mutta jos jossain näette sukkalankkuja tai muita lankkuja myytävän käsivärjättyjä, niin niistä saa semmosia. Niitä on aina vähän välillä olemassa, mutta itselläkin oli. Mutta niiden käsittely on aika mielenkiintoista, etten sanoisi. Koska sitähän ei ole mitenkään päätelty, niin sehän lähtee sieltä purkautuu värjätessä hienosti kivasti. Mutta kyllä. Tätä. Täällä. Yksiväriseltä näyttävä. Näkyy hieman värieroja. Ja sitten, minne mun tulkko? Täällä. Ja niin kuin tätä. Siinä on teille semmonen niinku pikkunen pieni juttu. Ja yhä kyselkää sitä, että saako vyyhtiä avata ja osaatte katsoa siitä itse. Se on tosi vaikea nähdä vyyhdistä päältä päin ja arvioida sitä. Sitten kun se on siinä auki, niin pystyy katsoa, että siinä on tommonen pätkä, mulla menee siihen joku 6 silmukkaa tai 16. Mikä nyt? Silleen. Ja sit voitte myös vaikka alkaa kiinnittää huomioon siihen, että paljon teillä menee lankaa per silmukka, että katsotte vaikka just jonkun, että 10 silmukkaa meni ton verran millähän leissillä mä teen, mutta no kuitenkin 10 silmukkaa meni vaikka ton verran lankaa, niin sitten sä pystyt niinku sen jälkeen omasta käsialasta päättelemään myös, että miten se tulee sinne toistumaan. Mutta ei mulla ehkä tänään muuta opetettavaa teille. Olkaa hyvät. Langan ja mallineuleet tarjosi Skeinfinity tähän ihan vain, koska oli helposti saavutettavissa tällä hetkellä teille pienen opastuskierrokseen. Katsellaan taas.